Ja nyt kaikki lapset, Pertti Siitonen peittelee teidät taas valkoisiin lakanoihin ja saattaa teidät kauniiden unien maailmaan yhtään paasaamatta. No niin, lapset. Entisaikoina, kauan sitten, oli kaunis paikka nimeltä Taikametsä. Tai no, onhan se paikka vielä nykyäänkin, mutta sillä on vähän eri nimi. Taikametsä oli talvella lumivalkoinen, kaunis, hohtavan puhdas paikka ja kesällä ihan hyvä paikka, mutta ei valkoinen paikka. Taikametsässä asui jäniksiä, kauniita, valkoturkkisia jäniksiä. Näissä jäniksissä oli erikoista se, että ne olivat kesälläkin valkoisia, sillä luonto oli luonut ne valkoisiksi, ettei niille tule kesällä kuuma. Järkevää, eikö totta? Taikametsässä oli myös muutamia mustia jäniksiä, ja valkoiset jänikset yrittivät ajaa ne pois. Syynä tähän oli, koska mustat jänikset yrittivät koskea valkoisten jänisten porkkanamättäisiin. Kuitenkin valkoiset jänikset nokkelampana, viisaana yhteisönä ja kansana ymmärsivät laittaa mustat jänikset häkkeihin. Sillä kuuluuhan taikametsä tietysti taikametsäläisille. Kerran taikametsään tuli kaukaisesta Hiekkalandiasta ruskea kettu. Kävi sitten niin, että tämä pirulainen olikin yllättävän ovela. Kettu meni tapaamaan jänisten kuningasta ja pyysi tämän tyttären kättä. Olikin sitten niin, että jänisten kuningas sattui olemaan luonteeltaan äärimmäisen heikko yksilö. Kuningas antoi suostumuksensa ja hänen tyttärensä esiteltiin ketulle. No, onneksi kuninkaan tyttäressä oli vahvaa luonnetta ja hän ei suostunut ottamaan kettua miehekseen. Sillä onhan selvää, että eri rotujen sekoittaminen keskenään on luonnollisen evoluution ja Jumalan sanan vastaista kehitystä. Se ei ole millään tavalla sallittavaa. Onneksi kuninkaan tytär tajusi tämän, eikä ratkennut siihen kettuun. Sillä Suomessa ei sallita, ei hyväksytä, eikä tule koskaan hyväksymään. Suomi on puhdas maa alusta loppuun asti, jos minä saan päättää. Hyvää yötä, lapsukaiset!